Kunhan pysyis nyt kiinni. Aika rauhallisesti tulee nyt. Otan tän rauhassa. Ettei tässä... Jumalauta! Ei me kauan tarvinnut olla. Nyt sä kuulit kun lohi lähti. Joo. Sua on ikustettu nyt sä. Oot sä ikinä päässyt videolle kun sä saat kalan? Tästä sä saat. Nyt se tulee aika kivasti tuossa perässä. Ei haittaa. Nähdään nämä valmistelutyöt. Pakko ottaa täältä. Voisi toi lähteä taas. Kun mä vaan tietäisin, mennäänkö me, ettei mä sotke. Nyt ei oo mitään, ei kun et tuu ihan vaan. Annat mennä 800 kierrosta. Joo. Ihan löysällä annat mennä vaan. Joo. Ota tossa helvettiin ton yhden. Siellä ton yhden. Me mennään myötä sivutuulella. Joo, ei kun nyt 800 ja suoraan. Joo. Jos me saadaan tää kala, sit voit lähteä himaan. Siis käytännössä niinku... Käytännössä, se on siis pelastettu päivä. Se on pelastettu päivä, että joudutaan mihin vaan, niin sillä ei oo mitään merkitystä enää sen jälkeen. Joo. Noin! Se haavilla sä nostat. Pakko, en tii mitään. Se on tossa, mä otin esille ihan sen. Ihan pinnasta tämä. 38. Kuulitko kun lähti? Joo. Se oli semmonen 40 metrin spurtti. Joo. Nyt ne aina tekee silleen, että ne eka vetää ja sitten ei välttämättä ole mikään ihan mega iso, mutta tossa se on keskellä. Aja vaan hei, myötäkseen. Myötätuuleen. Joo. Eli vasemmalle. Tonne noin. Ihan mihin alas mennään. Karkka, eihän me sille sitten oikein mitään voida. Sä et nyt nähdä se ensiksi. Täytään sen nähdä. Kiinni. Oli se isot eläin. Mä näin sen, niin kun se hyppäsi, niin sen vesipatsaa, mikä siitä nousi, tiedätkö, kun bum! Se näki, että se on niinku iso. Nytkö sä otat sen ylös? Nyt on vähän väsittää. Tää lähenteis tulee se. Kato! Toinen kala! Tuplatärppi! Jumalauta! Se taas lähti! Siellä menee jumalauta! Oi jumalauta! Triplatärppi! Nyt tää pitää tehdä silleen, että... Ota tän pois ekaksi. Tää pitää ottaa... Nyt tää pitää ottaa ekana. Se mies. No, nyt... Ei tää oo mitään järkeä tässä kalastuksessa. Ei. Nyt me lähdetään himaan, jos me saadaan nää ylös. Tää otetaan pois täältä. No se on tossa, nyt nää pitäis... Mä en tiedä miten me tää homma... Nyt toi yksi pitää antaa olla tuolla kaukana ja tää otetaan... Se on hirmukokoisia kaloja. Eihän tällaista ookaan. Pannaan. Nyt menee tonne. Taustalle. Nyt kun mä oon yksin tässä. Kato kun se hyppii tuolla. Missä se on? Tuolla kaukana. Tää helvetti. Kaikki vehkeet helvettiä. Katsotaan mitä me saadaan sieltä sitten ylös. Ihan valtava kala. 10-15 kiloa kummatkin taas. Nyt nää rauhas, ettei tule ihan kauheet sotku. Aja suoraan. Nyt vaan tärkeelle suoraan. Nyt me voidaan lähteä himaan tän jälkeen. Ihan suoraan. Joo. Ei tarvi miettiä. Nyt periaatteessa... Ei saa ainakaan kai tätä auke. No en tiedä. Otetaan nyt jotain. Toi menee tonne. Se oli vähän väsähtänyt toinen. Tää jo. Jumala, se meni tuolta, kaikki kiersi tuolta noin ja hyppäs. Ihan valtava kala. Joo. Se on nyt, meillä on sotku tässä, mun pitää pelaa näitä kumpaakin samaan aikaan. Eipä tällaista ole ikinä missään koskaan. No se on... Niinku, mun pitää vaan, hei, siellä se on. Oh. Ei, suoraan enempää tonne päin. Ettei sotketa noin. Rauhasti. Ellei meillä ole 3 kalaa kiinni. Enää on varmaan sama kala. Jumalauta se lähti. Tuolla lähti. No. Ei oo ihan älyttömän iso. Huuda vaan oikein tai vasemmin. Joo, ne on sotkeutunut keskenään nää. On tää helvetillisiä. Kunhan ei noihin panareihin enää tarvitse. Enempää ei kaloja tarvitse tähän vaiheeseen. Mutta ei se haittaa, meidän pitää pistää vaan siima poikki, mutta meidän pitää eka nähdä, että ne oikeesti, että ne on eri kaloja. Ettei ne ole samoja meillä tai eri. Et meillä ole triplatärppiä. Niin. Vartellen. Varo, ettei se vedä. Ei no voi olla tää karkka, meillä on niin hirveä härdeli. Saadaan nyt jompikumpi ylös, niin se olisi ihan jees. Kyllä tää Pentti olisi kaivattu. Tai se poika. Niin. Olisi voinut väsyttää tätä kanssa.
saata selkeyttä tähän hommaan nyt. Katsotaan hetki. Tonne päin. Joo. Ihan myötikseen. Vedään noita kanaareitakin kauan. Ei oo. Pillit helvetti. Mä en näe. Heti on. Sä pääsit kyllä liian helpolla tässä. Mä en tiedä mitä haluatko väsyttää tota yhtä? Meneehän tää. Joo. Hakataan. Näin. Vähän nuijaa. Ja sit lähdetään kotiin, kun mä saadaan nää. Sitten toi. Tämä. Toi on iso, toi ensimmäinen on kaikista suuri. Voi vittu mikä kala. Nyt tää sankari helvettiin tästä, koska... Mä saan varmaan kokonaisen kalan tuolta. Hei, jos nyt näin kävi hyvä säkä, niin... niin jos näin kävi, jos kävis, että saatais ylös noin, niin... Se on siinä. Otetaan tää hemputtiin tästä. Ei lauennut, kato nyt. Ei tää nyt tulee lähelle. Laivaväylän päänimetön tunnin veron jälkeen. Me lähdetään himaan, me on ihan hirveä tossa. Nyt tulee kaiuttimesta. Nyt tulee kajari. Nyt ollaan jo aika lähellä. Nyt nähdään kohta kala. Otetaan paino helvettiin. Tää tulee videokuvalle, tai tuolle digitaalivideolle. Ei oo mikään vihainen ollut, mutta... Eikö se ole niin iso? Vetäs niin, ei oo välttämättä niin. Ei tiedä. Ei tiedä. Ei vielä nähdä. Aika helposti nyt tulee jotain. Ei oo mikään iso. Pettymys. Pettymys on suuri. Vittu se lähti! Miten se jaksaa, mutta se on ollut, että ei sitä painostettu tuossa. Mitä? Ei kun mä sen kerran vaan pojille Pikkudipsi saatana ei lauennut. Meni siinä. Mut ei se nyt haittaa. Eihän tää nyt pieni oo. Tää haki sellaiset sotkut, me selvitettiin 5 minuuttia sotkuun. Se on laitanut kaikki tuolta taustalta, nuo planaarit. Ei tää näytä. Ei oo pieni. 3 kiloa, 4. Onhan tää nyt kuitenkin. Joku on tää ehkä ei oo kybä, mutta me lähellä 10. Näkis kunnolla. Vihanen se ainakin on. Oha, toi ihan vitu iso. Ei toi nyt, ei oo 12, mutta sinne suuntaan. Häh? Ei tiedä vielä, kun en oo nähnyt kunnolla. Ja vittu, kuuntele nyt! Ei suostu tulee, ja mulla on ihan tiukalla kitka. Ui poispäin. Häh? Mitä? Se on juna. Ei oo, ei se on niin iso, se on vaan vihanen. Vittu se oli hyvä kun uloin lähti kun ammus just tää ja yritin pidellä niin sattu sormeen. Sitten mä ivettin kun helvettiin lähti tuplatakilassa. Vähän ajan kuluttua lähti dipsi tosta sivulta. Kuinka syvät lähti tuolta takilla? Häh? Kuinka syvät takilla lähti? 12,9. Kaikki ei yhtään noita levykaloja. Tää iso on taas siinä samassa. Tää on ehkä näistä isoin. No en tiedä. Saman kokoinen kuin toi toinenkin. Tää on vaan vittumainen. Miltä syvyydeltä takilla? 9 ja 12. Ei ollut. Ei. Pieni. On se iso. Oli vihainen kala. No niin, hei, nyt opea kuvaa, me otetaan tää. Pitkin hampain. Se on hyvä, kun turisti saa ensimmäisen reissun tommonen 6-7 Tiedätkö kilosen. mitä? Arvaa miksi tää oli niin vihainen? No. Ulkopuolelta kiinni. Ai ulkopuolelta Kato kiinni. täältä. Kato. Joo, kato saat. Se on alaleuva kitustaa takana sieltä. Sen takia se oli niin vihainen. Olisi se siinä ehkä lisääkin, mutta tai sitten ei. Laivaväylän pää. Nimettömästi sisäänpäin aika lailla. Se loppuu siinä se karttaa se laivaväylän pää. Niin siinä. Vittu on kyllä semmonen olo, että olisi niinku